Ja sitten kun on tottunut siihen perusvalokuvataiteilijan ajatuksen, että aurinko on pahasta, että parhaat tulee niin kuin räntäsateessa ja sumussa ja hämärissä, ilta- ja aamuhämärissä. Ja kun mulla on se atmosfääriteema, että silloin tämä niin kuin veden ja kosteuden vaikutus maisemaan korostuu. Tiedostamatta mä hakeudun sellaisiin paikkoihin, jossa on tämmöistä niin kuin aikakausien kerrostumaa ja myös niin kuin luonnonhistoriallista syvyyttä, eli että on tuommoiset selkeät maanmuodot. Ja mä oon jonkun verran harrastanut maantiedettä, niin osaan lukea maiseman muotojen ja kulttuurin tämmöistä niin kuin rakentumista siinä ympäristössä, niin useimmiten huomaan kulkeutuvani sellaisiin paikkoihin, joihin liittyy sinänsä joku tämmöinen tarina ja historia ja kertomus itse niihin paikkoihin. Mä en välttämättä sitten kuvaa niitä sillä silmällä, mutta että se on ikään kuin rikkain silloin se miljöön niin kuin anti. Yksi syy sille on se, että mä oon kuvannut aika paljon niin kuin historiallisia puutarhoja ja nehän on umpeen kasvaneet aika usein. Ja sellaisina on viehättäviä, mutta sitten jos ajattelee näyttelyä ja tuommoista kuvallista ilmaisua laajemmin, niin kyllä katsoja kaipaa sellaista tilaa ajatukselle ja just hanki, hiekka, taivas, tämmöiset niin kuin näennäisesti tyhjät tilat on niitä, jotka saa sen ajatuksen kohtaamaan sen tilan, mikä mulle sitten kuitenkin on kaikkein tärkein se tilan tuntuu, että mä vierastan sanaa sommittelu. Että onhan se olemassa niissä kuvissa ja se sommittelu pitää opiskella, mutta se musta niin kuin ilmaisuna on niin kovin niin kuin yksioikoinen, että siitä tulee mieleen. Sehän ei välttämättä tarkoita sitä, että olisi tämmöinen pinnanjako, jossa on kultaiset leikkaus ja tämmöinen geometrinen. Siis kun puhutaan niin kuin kuvan kaksiulotteisesta pinnasta, että se sommittelu olisi ikään kuin niiden asioiden asettamista siihen geometrisesti selkeäseen muotoon siihen pinnalle. Että musta se ajattelu ei johda niin oikeastaan yhtään mihinkään, koska katsoja aistii aina sen syvyyden ja tilan ja semmoisen eläytymisen mahdollisuuden siihen, että sinne maastoon voi mennä, etenkin kun puhutaan tämmöisestä klassisesta maisemakuvauksesta, mitä mä harrastan, missä on etuala, keskiala, tausta, eli että se tila muodostuu sellaisesta syvyysvaikutelmasta ja silloin se kuva antaa semmoisia syvyysvihjeitä, semmoisia tilallisia herätteitä, jotka musta on niin kuin aika lailla riippumattomia siitä, mitä ne on tämmöisessä niin kuin kansakoulutasoisessa piirustusopetuksessa sanotaan sommitteluksi. Mullahan on taipumusta käyttää myös ihan niin kuin ääripolttovälejä, että mä teen niin kuin hyvin laajaa näkymää, joskus jopa useita otoksia yhdistäen, mutta sitten myös käytän niin kuin pitkiä objektiivia, jolloin se näkösektori voi olla kapeimmillaan jotain 5 astetta, jolloin pystyy niin kuin tiivistämään. Eli mä käytän niin kuin hyvin voimakkaita ääripäitä tässä suhteessa, koska katsoja rakentaa niin kuin etäisyyksiä hämärässä, ikään kuin tila supistuu sen tarkkailijan ympärille vaakatasossa. Tietysti sitten kun taivaan kansi alkaa muuttua öiseksi, niin tulee se avaruuden tuntu sinne ylöspäin, mutta että ei vastaavasti jollain kirkkaassa auringonpaisteessa, kun katsoo kaukaiseen horisonttiin, niin etäisyydet on kristallin kirkkaita. Mä oon monasti tässä kohtaa lainannut semmoisen suomalaisen maantieteilijä J.G. Granön 20-luvulla esittämää ajatusta lähiöstä, joka on tämmöinen ihmistä ympäröivä noin 20-30-40 metriä laaja vyöhyke, jossa on enemmänkin sosiaalisia vuorovaikutteita, liikettä, ääniä, tuoksuja, tämmöistä dynamiikkaa. Semmoista niin kuin, se lähiö on sellainen, vähän niin kuin, minkä Konrad Lorenz myöhemmin muotoili reviiriksi, eli että se on tämmöinen ihmistä yksilöä, havaitsevaa yksilöä ympäröivä
vääjäämätön vyöhyke. Ja sitten se, mitä siitä niin kuin aukeaa tuonne kauemmas, niin Granoy kutsui sitä kaukomaisemaksi, niin se on nimenomaan se maisema. Ja silloin se maisema on niin kuin mittakaavaltaan toinen ja staattisesti hitaammin liikkuva ja pysähtyneempi. Mutta jotta se maisema olisi niin kuin kolmiulotteinen, niin siinäkin on se etuala, keskiala, tausta. Eli tämmöinen niin kuin maiseman syvyysdynamiikka. Mutta se, että me kuitenkin eletään tämmöisessä lähiössä, joka enemmän tai vähemmän on sitten niin kuin valokuvallisen kuvauksen ulkopuolella, koska jos sä kuvaat valokuvia lähelle tai kauas, niin ne on ikään kuin maiseman kaltaisia. Fyysiset muutokset maisemassa on nopeita, mutta toisaalta vielä nopeampaa on se, että minkälaisiin niin kuin asioihin niissä kuvissa kiinnitetään huomioon, että ihmisten niin kuin päässä tapahtuu muutoksia. Ja silloin niin kuin tuommoinen dokumentaarisuus näyttää kyntensä, eli on hyvä, kun tallennetaan asioita tietyllä hetkellä. Että jos multa kysytään, mitä on dokumentti ja dokumentaarisuus, niin mä vastaisin sitä, että on tiedossa aika ja paikka. Tämä on just sitä, että mä oon niin loputtoman kiinnostunut tästä lähiympäristöstä, niin että se saa sitten joskus tämmöisiä muotoja, että tänne on päästävä. Yleisesti ottaen mä oon sitä mieltä, että niin valokuvaaja on kaikesta velkaa niin kuin tällä arkiselle elinympäristölleen, että se ympäristö on se, mikä niin kuin opettaa ihmistä ja valokuvaaja. Ja valokuvaaja täytyy olla niin kuin nöyrä sen ympäristön edessä. Niin, tämä kansallismaisemakirja oli lähtölaukaus tälle mun aulankoharrastukselle. Tämäkin kuva on just tyypillinen semmoinen, missä on nämä klassiset kerrostumat. Etuala, keskiala, tausta. Kyllä mulle tämä ilmaperspektiivi on se kaiken A ja O, eli se useimmiten tämmöinen pieni kosteus tai pilvet tai joku muu tämmöinen valonleikki lehvästössä muu, niin on se, mikä sen syvyysvaikutelma ja kiinnostavuuden luo. Tämän tapainen kuvaushanke, jossa on monen vuoden seuranta, niin ne kohteethan sinänsä tulee niin kuin tutuiksi, mutta se mitä siinä silloin niin kuin hakee on se luonnon uusiutuvuus, eli että sama perusnäkymä voi olla eri valaistusolosuhteissa ja sääolosuhteissa ihan erilainen. Tässä on tämmöinen suojainen räntä, vastasatanut paksu lumi, niin sama paikka kovalla pakkasella Kuutamossa on ihan erityyppinen. Niin, tässä on tämä Boundary Crossings, niin tässä on näitä Siperian näkymiä. Baikkalijärveltä, sekin oli hieno maisemaelämys. Useimmiten ne mulla on tämmöisiä avaruudellisia laajoja. Niin, siis Suomen puutarhataide on tunnettua mielenkiintoisempia. Tässähän on just tämä atmosfäärijuttu, että täällä pystyy niinku liikkumaan niinku venäläisistä tunnelmista ruotsalaisiin tunnelmiin. Ne on yksi niitä puutarhoja, joita on sitten aika onnellisissa merkeissä niinku uusittu ja kunnostettu ja rakennettu ja ennallistettu. Että ainahan ne tarinat ei ole näin niinku yksioikoisen suoraviivaisia. Että monasti sitä löytää itsensä semmoista kummallisista pusikoista, joista hakemalla saa hakea niitä historiallisen puutarhan merkkejä, mutta Herttoniemi nyt on tässä suhteessa ihan erilainen, vaikka tuossa toi vilkas tie meneekin vierestä, niin sieltä löytää tällaisen viheridyllin. Paju ja yksi Aulangon huvimajoista, niin on sitten niin moneen kertaan julkaistu ja sillä lailla läheiseksi muuttunut, että on niin kuin itsestään selviä, että mä en niin kuin enää jaksa kyseenalaistaa niin kuin roolia tässä mun niin kuin kuvakielessä, että semmoisiakin yksittäisiä kuvia on. Mutta vähemmän kuin monella muulla mun ikäisellä
paljon kuvanneella. Eli kyllä mä ikään kuin edelleenkin niin kuin vielä etsin sitä, mikä on se mun omin ilmaisuasteikko, että mä en ikään kuin vielä halua lyödä niin kuin naulaa arkkuun.